Ääniä Suomesta. Me ollaan tänään täällä studiolla. Tänne on saapunut vieraaksemme 2 eläintulkkia. Wenzel Östman ja Raimo Tiira. Te puhutte eläinten kieltä. Yeah. Meillä olisi teille tämmönen sokkotesti, eli soitetaan teille näytteitä eläinten ääntelyistä ja te sitten kerrotte meille, että mitä nämä eläimet sanovat. Onko tää ok? Yeah. Okei, eli ensimmäisenä olisi laulurastas. Noin, ja mitäs tämä laulurastas sanoi? Laulu Rastashan sanoi tässä aivan selvästi, että anna pilua. Okei. Lintumaailmassa jatketaan. Seuraavana olisi haukka. No, haukka sanoi tässä, että Anna pillua! Sitten olisi vuorossa norsu. niin tässähän tää norsu ilmoitti meille, että Anna pilua. Ja seuraavaksi koira. Koira sanoi, anna pillua. Leijona. niin se leijona sanoo tässä, että Anna pilua. Ja seuraavaksi merileijona. merileijona sanoo tässä, että Anna pilua. Ankka. niin se sanoo, että Anna pilua. Ja seuraavaksi moskiitto. moskitto sanoo, Anna pilua. Iso lepakko. niin oli, että Anna pilua. Ja sitten olisi lehmä. lehmä sanoo, Anna pilua. Selvä. Ja sitten olisikin viimeisenä vuorossa lammas. hän siinä sanoi ihan suoraan kakkistelematta ja kiertelemättä, niin kuin, että Anna pilua. Kiitos. Käsitin, että osaatte itse myös hieman puhua eläinten kieltä. Miten vaikkapa lampaan kielellä sanottaisiin, että terve? niin se menisi niin, että bää! Tääkö oli nyt tervehdys? No ei, tämä sana tarkasti ihan tää oli, Anna pilua. mutta samaa se tarkoittaa. Noniin, teillä on selvästi homma hallussa. Kiitos, että tulitte vieraaksi. Nyt voitte varmastikin jatkaa jonnekin vaikka luonnon helmaan harjoittelemaan. Ei, mutta tässähän onkin vielä yksi näyte, joka jäi tuossa soittamatta. Laitetaanpa vielä viimeinen soimaan. Mä vaan kelasin tässä silleen, että jos sä haluaisit tulla chiikaa meitsin bändiä Tavastialle ensi viikon loppuun, meitsin on kitaristin siellä, vois järkkää sulle ilmaiset schlibarit. Tässä eläin sanoi, Anna pilua.